Saat yksi. Ja, ei se paha. Sieltä tulee yksi. Tuomas mut. Hyi vittu mikä feili! Ihan raus. Anna lataa. Myffy on ainakin downiset. Hei! Mulle kyllä niinku... B-pommin takana. Olis kiivennyt sen auton päälle. B-pommin takana. Hieno homma. Mulla on patsas. Toinen B-pommin takana. Pää! Ei, shokke! Joo, ei tarvi panda sanoa mitään, kyllä mä tiedän. Ei saatana! Mä huusin chokee tolle vastustajalle. Ei, helveti. Vittujen kili, vittu! Jep. Nyt mä tiedän, miltä teistä tuntuu, kun mä oon chokenut noin.